Tuomas Tyystelä, numero, pelinumero 7 seitsemän ja pelipaikka on keskikenttä. No Kemissä, Kemissä aloitin ja viisi, noin 5-6-vuotiaana. Ensimmäinen nuori ottelu, se menee tonne vuoteen 2008 joulukuulle Israelissa. Se oli aika hyvä kokemus. Sinne menee varmaan, se jäi aika hyvin mieleen Romania vastaan. Öö, viime vuonna tammikuussa. Silloin tein Ropsin kanssa tänne sopimuksen ja silloin muutin tosiaan, että toinen vuosi on menossa nyt Ropsin kanssa. Mukava paikka, on viihtynyt kyllä tosi hyvin. Kemi on niin pieni paikkakunta, että tota, tämä oli sinänsä aika helppo lähteä, ei tarvinnut niin isoon kaupunkiin lähteä. Todella hyvä joukko, että lähinnä kyllähän se tulee noista pelaajista itsestään, että ollaan kaikki niin läheisiä ja Hyvä semmoinen kaveripiiri voi kutsua ihan jokaista pelaajaa kaveriksi. Se ei välttämättä joka joukkueessa ole niin päivä selvää. Todella hyvä joukkuehenki, siitä se tulee ainakin meillä. No, tason joukkueessa on ensimmäinen vuosi, tosiaan on ollut niin paljon loukkaantumisia nyt, että en ole päässyt vielä debyyttiä tekemään veikkausligaviherjoilla, mutta eiköhän se vielä tuu. Lihasvammoja on ollut nyt viime kautena ja tänä kautena. Semmosta takareiden kanssa on nyt kamppailtu aika kauan. Todella hyvät fanit, ainakin peleissä pitää toli, tosi paljon ääntä ja mitä on tosiaan pelin jälkeen käynyt Zoomitissa näissä NS-jälkipeleissä, niin siellä on kyllä paljon ollut porukkaa ja todella hyvät fanit, jos näin yksinkertaisesti voi sanoa. Veikkaisin että sinne top 5 vielä noussaan tässä loppukauden aikana.